Kuusi Suomen rakastetuinta koomikkoa kokoontuu saman pöydän ääreen. Se sydän on se paras taiteilijan almanakka. Maailman terapeuttisinta on peilin edessä päästään hulluus ulos. Sä oot tosi ruma, sekin. Siinä saa jokainen päästellä sit menemään. Kiva oli. Onko putous susta hauska? Nyt olisi hyvä vetää hirveet puutit. Ja tietysti... Hyvää kevättä, rouva! ...pitämään hauskaa. Oikeesti hiljaa, taikka mä tapaan. Me ollaan ne niinku ne nuoremmat asiat sen itkun ja naurun välillä. Samalla narulla puutitaan. Koomikot alkaa tiistaina 9:00 TV5:llä.